Tommonen esteratsastus, eestiratsastus. No, tässä niinku jokeretti kantaa nykyään. Siellä on vielä maahanmuuttaja myös täällä. Mulla on hiukset päässä. Niin. Sitten kun meillä on mulla on tämmönen tehty, mitä hypätä tämä esteratsastuksen yli. Niin. Mulla on semmonen fiilis, että mä hyppään tuon ikkunan paskaksi. No niin. Mutta kokeillaan nyt silti. No, pillua se on aina mielessä, mutta... Hypätään nyt Niin, hypätään nyt kuitenkin. Noniin, Mihin mun pitää hypätä? Yli tai ali? Ali! No kyllä se ali on helppoa. No mennään sitten vaikeamman Olet kautta tulta sieltä. On. Annapa sitä tulta. Mä räystä sun naamaa. Näyttä se. Hyppäpä nyt. Sä oot 2600 euroa kun röyhdyt. Ai vittu. Ei vittu. Mitkä tunnelmat? Ai vittu. Muuten oli ihan hyvät, mutta se meni aluksi ihan hyvin, mutta kun se alkoi se mä kaaju tähän niinku takaisinpäin. Uskon kyllä. Oota mä en kuule sua. Ota kerran uudestaan. Ai vittu kun mitään sääreen. Nyt tuli muistelu, nyt aletaan skeittaamaan vittu. Se oli mahtava suoritus. Tuo on kyllä minun puhe. Mitä? Miten se täällä voi olla? Vittu, täällä voi saada. Elää. Loppu jo.